on aiheuttanut, joita uskovaiset kristityt ovat julmalla tavallaan teidän ja läheisten elämään tuoneet. Ja siksi tällä paikalla saadessani antaa vuoden homopalkinnon olen liikuttunut, kosketettu, koen sen käden ojennuksena ja jossain määrin jopa pienen anteeksiannon vinkkinä siitä, miten paha meidän kirkkomme teitä ja läheisiäni kohtaan on usein ollut. Ja sen takia on tärkeää, että olette haastaneet meitä, olette kritisoineet meitä ja kestäneet meitä. Ja nyt on tärkeää myös tietää se, että me tarvitsemme rohkeita esikuvia, majakan valoa näyttäviä, ja nyt me saamme tietää, ketkä ovat ne 3 ehdokasta vuoden homoksi. Vuoden homo, bi tai trans. Ehdokkaat ovat Maru Hietala, transaktivisti ja Transformers 2016 yhteisön vetäjä ja mentori. Yhteisön tarkoituksena on lisätä tietoisuutta transihmisten oikeuksista. Maru on vuoden aikana ollut näkyvästi esillä julkisuudessa puolustamassa transihmisten oikeuksia ja pyrkinyt rakentavasti valoittamaan tarvetta muutokselle. Saara Aatto, 2016 vuoden homopalkinnon voittaja. Vuodesta tuli Saaran läpimurto, energinen iloisuuden ja määrätietoisuuden lähettiläs, esikuva nyt myös kansainvälisellä tasolla. Saara kannusti brittien X-Factorin voittoon valtava määrä suomalaisia, myös tasavallan presidentti. Saara sai joulukuussa Suomi-palkinnon. Perusteluissa nostettiin esiin Saaran vuosia kestänyt sinnikäs yrittäminen ja uupumaton harjoittelu. Tuure Boelius. Vasta 15-vuotias tuottaja Tuure teki rohkean vedon kertoessaan homoudestaan suositulle YouTube-kanavallaan marraskuussa. Tuuren kanavalla on jo yli 80 000 tilaajaa ja hänen videoitaan on katsottu lähes 6 miljoonaa kertaa. Esimerkillään Tuure antoi rohkeutta myös muille olla oma itsensä. Tuure valittiin myös vuoden nuoreksi porilaiseksi. Tuure esittää nuorta Touko Laaksosta Turun kaupunginteatterin tulevassa Tom of Finland-musikaalissa. Ja nyt, rakkaat ihmiset, teidän valitsemananne tämän illan viimeisen palkinnon saa Tuure Boelius. Joku joskus sanoo, että heitä homo voltti, nyt tekis vittu mieli heittää. Mä en yllä tähän siis. Mä en tiedä mitä sanon. Mä haluan kiittää oikeesti kaikkia niitä, ketä äänesti mua. Ja ylipäätään sitä pääsin ehdolle ja nyt sitä, että mä voitin, koska niinku jotenkin se, että mä omalla toiminnallani antanut ihmisille, omalla toiminnallani ja avoimuudellani antanut muille ihmisille ja nuorille semmoisen olo, että nekin voi olla just semmosia kuin ne haluu. Mä en uskonut, että täällä ei kävisi. Mä mietin mitä mä sanon, mutta mä en muista yhtään mitään. Mut mä oon tosi kiitollinen ja hei yksi juttu. Mä oon nyt ehkä about viikon ajan halunnut silleen vähän tietysti piirtää mun kulmakarvoja. Mut aina, ihan mihin tahansa kun mä oon mennyt,
niin mä oon ollut vähän silleen, mitäköhän muut ajattelee, en edes silleen, mutta mulla on ollut ehkä vähän semmonen olo, että onkohan tää okei, mutta täällä mulla on semmonen olo, että se, että mulla on kulmakarvasta tai väri on ihan täysin okei. Kiitos! Vielä kerran Turboilus. Ja täytyy sanoa nyt Tuule, kun sä voitit tän, ja mä katson sua tässä vieressä ja mä luin ton kategorian. Vuoden homo, bi, trans, niin mä laitan semmosen aloitteen, että se on tästä eteenpäin vuoden hobbitti. Turboilus, loistava esimerkki. Kiitos kaikille teille hyvä yleisö. Tässä oli tämän vuoden Luulex-keikalla kaikki palkinnot. Tämä on aivan mahtava ilta. Suuri kunnia saada olla mukana tässä. Muistakaa se, että tämä ilta ei todellakaan lopu tähän, vaan täällä viralliset jatkot on sitten tuolla Helsingin kattojen yllä G-Loungeissa. Ja tässä vaiheessa haluaisin vielä ihan kaikin tämän koko gaalajärjestelytoimikunnan ja tuottajien puolesta kiittää. Se on aina tärkeää, että on sellaisia tahoja, jotka mahdollistaa nämä tämmöiset tilaisuudet ja eventit. Ja suuri kiitos Vesterbackalle siitä, että tämä on mahdollista. Aplodit sinne. Hieno